tulitaistelu pystyttiin tällä kertaa estämään sotilasjohtajien välisellä puhelinyhteydellä. Venäjän ja Yhdysvaltojen joukot olivat aiemmin tällä viikolla jälleen lähellä konfliktitilannetta Syyrian itäosissa. Tulitaistelu onnistuttiin tällä kertaa välttämään sotilasjohtajien välisellä puhelinkeskustelulla, kertoo Vaan News. Tapaus sattui Eufratjoen itäpuolella Deir ez-Zorin maakunnassa. Yhdysvaltain puolustusministeri Jim Mattis kertoi asiasta tiedotustilaisuudessa tiistaina. Joukot etenivät liian lähelle koalition asemia, Mattis sanoi. Puolustusministerin mukaan hallituksen joukkojen mukana oli myös venäläisiä sotilaita. Yhdysvaltain asehaarojen neuvoston puheenjohtaja, kenraali Joseph Dunford onnistui purkamaan tilanteen venäläiskenraali Valeri Gerasimovin kanssa. Mattisin mukaan sekä venäläisten tukemat joukot että koalition sotilaat vetäytyivät kauemmas toisistaan. Helmikuun alussa Syyrian hallituksen joukot ja venäläiset palkkasoturit hyökkäsivät samassa maakunnassa Yhdysvaltojen tukemien kurdijoukkojen asemia vastaan. Yhdysvallat torjui hyökkäyksen ilmaiskuilla, joissa kuoli jopa 300 syyrialaista ja venäläistä sotilasta. Venäläiset olivat yksityisen CHVK Wagner-yhtiön palkkalistoilla. Mattisin mukaan on edelleen epäselvää, miksi joukot aloittivat tuolloin hyökkäyksen. En pysty vastaamaan siihen. He maksoivat siitä hyvin kalliisti, Mattis totesi. Taistelu pyrittiin estämään myös tuolloin sotilasjohdon puhelinyhteyden kautta. Venäläisupseerit vastasivat, että alueella toimivat palkkasoturit eivät olleet heidän komennossaan. Mattisin mukaan yksityisten palkkasoturien läsnäolo voi aiheuttaa vaaratilanteita myös jatkossa, sillä he toimivat vain löyhästi Venäjän komentoketjun alaisuudessa.